Joo, Turo Telama ja Pizza Lovers Oulu toimitusjohtaja. Ollaan tehty tuurelaisnapolilaista pizzaa vuodesta 2022 tässä Tuurassa. Ravintolan pyörittämisessä on niin paljon kaikennäköistä toimintaa, että se on ensiarvoisen tärkeää, että maksupääte toimii ja raha-asiat toimii. Aikaisemman toimijan kanssa maksupäätteen toimivuus ei ollut ihan sitä, mitä odotettiin, ja komissio oli erittäin korkea. Vamon kanssa ei ole ollut näitä ongelmia, ja komissio on erittäin järkevä, ja kaiken lisäksi siihen sisältyy integroitu kassajärjestelmä, jolloin jää aikaa tuottavallekin työlle. Itse tykkään enemmän pizzasta kuin monimutkaisista järjestelmistä, ja Vamen sovellus on helppokäyttöinen, rahat saa heti tilille, ja mikäli tarvii asiakaspalvelua, niin se onnistuu suomeksi. Mikäli on ollut jotain haasteita, niin puhelin vaan käteen ja sen jälkeen asiat taas toimii. Että todella ketterää toimintaa, jota arvostan. Jos haluat keskittyä paperisotaan, niin niitäkin vaihtoehtoja on, mutta mä haluan keskittyä tekemiseen ja mä valitsen Vamon sen takia ja suosittelen sitä muille kertaa lämpimästi.